tämmönen pieni tikku. Pitäisikö tälle ottaa toi lyhyempi, kevyempi remmi kanssa käyttöön? Koska vähän pitkä se sun remmi ehkä. No niin, varmaan. Elää. Tykkään siitä kovasti. Okei, joo. Selvä. Eli minkä ikäinen tämä nyt oli? Tää on samaa sarjaa kuin nuo kaksi edellistä tyyliä. Joo. Onko tällä mitään ikäviä kokemuksia ihmisistä? Onko teillä muita koiria taloudessa? On. Meillä on nyt juuri 2 vuotta täyttävä hiileri. Joo. Vuoden keväällä. Joo. Ja tytöt tulee hyvin keskenään toimeen. Ihan ok. Tää on pomo ja toinen vaan päässä. Joo. Katsotaan miten käy. Niin, mutta pärjäävät nyt ihan hyvin keskenään. Joo. Ne asuuko sä kaupungissa? Et on niinku tonttia. Okei. No pitääkö teidän tontille joku tulee, niin ilmoittaakohan melkein? Haukutaan siis ihan niin ja sä menet sitten väliin, että saat tontille. Joo. Antaa tulla se kuitenkin, että jos sitä mieltä, että sinne ei tarvitse tulla. Antaa. Tai ei ainakaan vielä tähän. Yleensä se on niin hälytyspaikka. Mitä te olette harrastaneet? Palkka leluilla sitä leikkiä? Ei palkkaa. Okei, eli namipalkalla ja ehumisella, niin joo. Onks tää kuullut laukauksia koskaan? Muistatko sellaista? On joo, me ollaan käyty MH:ssa ja sitten meillä on itsellä haulikko. Joo. Kova koulu. Okei, hyvä. Onko jotain erityistä, mitä ehkä haluaisit kertoa meille vielä koirasta, joka voisi tässä testissä auttaa meitä ymmärtämään sitä? Ei, se on ihan normaalia koiran elämää vielä. Okei, joo. Joo, se pitää vielä osata. Okei. Hyvä. Mikäs sen nimi on? Hulda. Hulda, oleks sä Hulda? Päivää Hulda. Moi, pieni tyttö. Ai sekin. Hulda. Hieno Hulda. Leikittäisikö me Huldan kanssa kuitenkin? Ainakin yritetään. Hilda. Hulda. Sä voit nyt vaikka omia sen ja rätistä mulle siitä. Hulda. Ei yhtään kiinnosta. Olisiko ehkä pallo sitten jotain? Pallo, kato! Pallo! Hyvä itekin. Nyt se ottaa ton tikuun sitten tosta ja aina tuoda. Hyvä tapa! Eikö sä sen kanssa, jos saat sen leikkiä? Joo, okei. Meillä oli väärät säädöt. Hyvä. No niin. Leikkiihän se. No kyllä se kotonakin Joo. leikkii. Harvemmin se leikkii niinku missään vieressä. Niin, että jos on tottunut siihen namipalkkaan, niin ei se sitten. Mun vai sinun? Mun vai sinun? Noi, kova. Eikö sä mun kanssa ala leikkimään? Et. Ei. No niin, just kiitos vaan. Jatketaan matkaa. Mennään tänne kelkalle. Kattele koko ajan vaan. Tarvittaessa sitä ja aina sä työttelet koko ajan vaan sitä kelkkaa.
Kattelet koiraa, käy vaan kyykkyyn reilusti siihen. Tutkitte sitä kelkkaa. No ja kattelet koiraa. No moi, hyvä. Hieno. Ääkutti. Tuommoinen hassulelu. No olipa kiva hassulelu meillä. Isoja leluja sulle. Hyvä. Käy kävelyllä tuolla mistä kelkkaa. Ja siitä voit kääntyä takaisinpäin. Otat koiran mukaan vaan, vaikka se jää sinnekin. Sä kävelet kelkan vierestä minua kohti, koira menee mistä haluat. Se sitä haistelee niin tähän asti. Pannaan sulle vähän lyhyempi talutin tässä kohtaa. Eli toi tosta läpi ja tohon ja sitten sitten kun sä pidät kädet alhaalla, niin se on ihan hyvä mitta.
siellä ja kävelet tuota mäntää kohti sinne. Eipä sitä kävelyä vaan, että otat koiraa kontaktia ja tää nyt sieltä takaisin samaan suuntaan. Siinä käännyn tänne, mä kävelen minua kohti. Sitten pysähdyt siihen ja katsot taivaata tai kävelet tänne. Kiitos. Hyvä suuntaan. Paha olla tonne. No niin, eli tää pöytäkirja, katsotaan sitten mitä me tähän laitettiin. Oliko sulla mitään yllätyksiä täällä? Oikeastaan. No ehkä tuossa uhkasta niin sen jälkeen. Se näytti siltä, että se oli hyvin mukavaa. Niin, se ei halunnut antaa Jorma enää koskea itteensä, että se oli sitä mieltä, että nyt riitti ton kanssa. Silloin on tyypillistä, että jos ei halua, että mäkään koskee, niin mäkään ei saa koskea. Joo. Okei, no me kyllä pysyttiin väleissä ihan koko aika, koska tuossa seinälläkin se vielä tuli mun syliin, että kiva kun tai siinä niinku tunki tänne, että jes, okei, pelasta mut. Katsotaan mitä me tänne pöytäkirjaan laitettiin. Eli toimintakyky on ensimmäinen kohta, erikoiskokeet on tuo meidän kelkka ja pimeä huone. Ja sitten tämä toimintakyky, niin kuin kaikki muutkin, niin mehän katsotaan sitä koko testin ajan ja siitä se arvosana sitten muodostuu ihan kokonaisuutena, eikä vaan erikoiskokeiden osalta. Ja se toimintakyky tarkoittaa koiran kykyä ratkoa näitä ongelmia itsenäisesti ja vielä mielellään sillä järkevällä, rohkealla, reippaalla tavalla. Hän otti kyllä ohjat ihan silleen niin kuin omiin käsiinsä, että rupesi itse ratkoa niitä ongelmia, ei se hirveästi sulta sitten kysynyt. Mutta se kelkka meni jo ihan kohtuukivasti, ihan pienellä avulla. Ja sitten tuolla pimeässä huoneessakin se liikkuu. Se oli vähän varovainen, mutta eteni koko aika kuitenkin ja tuli määrätietoisesti sinun luokse. Näissä hyökkäystilanteissa se olisi voinut olla vähän niin kuin rohkeampi ja reippaampi, just että siinä se ei uskalla vieraita ihmisiä niin kuin vastustaa, mutta sen toimintakyky kaiken kaikkiaan on +1B kohtuullisen pieni, että sillä on ihan omat ajatukset kuitenkin täällä toimimisesta, että sit kun se lähti toimimaan. Terävyys, miten se itseään puolustaa, jos se kokee niin itsensä uhatuksi, että rupeeko se aggressiiviseksi tuolla seinällä. Kyllä se ensimmäisestä rasahuksesta jo kommentoi siellä, että hei, mitä hemmettiä täällä tapahtuu. Ja sitten kyllä sieltä ilmoitteli, että ei tänne nyt välttämättä tarvitse tulla, mutta kun on tarpeeksi lähellä, niin sitten se on kuitenkin, että en minä uskalla. Ja hyökkäyksen jälkeen tosiaan niin palautuu ihan tosi nopeasti, että ei sillä ollut mitään ongelmia siinä niin mun kanssa ruveta kaveraamaan. Niin arvosana on, ollaanko me vieläkin kaverit? Terävyys on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Ja sitten puolustushalu, te kimpassa kävelitte tonne, miten se haluaa laumaansa puolustaa. Ja tässä nyt puhutaan just siitä halusta eikä siitä toimintakyvystä, mikä sitten sillä tuli vähän vastaan, eli se on +3 kohtuullinen hillitty. Se kyllä halusi puolustaa sinua ja rähjäs ihan kunnolla, mutta kun se oli tuolla takaviistossa enemmänkin se sen rähjäys sitten. Mutta ideana hänellä oli niinku kuitenkin, että kyllä minä tässä jotakin teen, että ei tänne ihan tollain tulla. Mut sit siinä se jäi vähän just, että se ei hyökkääjän kanssa halunnut kaverata sen jälkeen. Että se näkyy tavallaan tuolla luoksepäästävyydessä sitten se, että se ei siellä kohti enää ollut ihan samaa mieltä Jorman kanssa sitä, että ollaanko kavereita. Taisteluhalu, erikoiskokeena tuo leikkiminen, mutta sitten me halutaan tietysti myös nähdä sitä, että se koira vähän niin kuin sinittelee ja tsemppaa täällä muuallakin, jos sillä on hankalia hetkiä. No ei se mun kanssa hirveästi leikkinyt, mutta siinä kelkallakin ja tuolla muutenkin se kuitenkin tsemppaa ja sillä on semmoista yritystä, niin se on +1B kohtuullisen pieni se taistelu. Anteeksi, 2B niin on. Otetaanpa silmälasit. Kohtuullisen pieni. Sillä on taisteluhalua. Nyt hän lähtee johonkin seikkailemaan. No niin, hermorakenne, eli miten tässä testin aikana sitten kuormittuu näistä meidän jutuista. No se on tämmönen kuin +1A, hieman rauhaton. Vähän tulee, mutta ei sen tarvii mitenkään kauhean ihmeellisesti palautusaikoja täällä sille järjestää, että melko sujuvasti saadaan tehtävästä toiseen mennä, mutta kyllähän sillä aina hetkiä näkyy, että pikkusen oli kuormaa, mutta sitten taas häntä pystyy ja menoksi. Temperamentti, eli semmoinen reaktioiden oikea-aikaisuus ja keskittymiskyky siihen, mikä kulloinkin on olennaista. No, se tynnyrikoe on se varsinainen erikoiskoe ja siinähän se kyllä just näkyykin, että vähän semmoinen laiskanlämpähän se on, että kääntyy ja katsoo, että joo se tulee, mutta ei aiheuta mitään suurempia säntäilyjä. Hän mieluummin pikkusen ensin harkitsee ja sitten ryhtyy toimimaan, eli kohtuullisen vilkas +2. Kovuus, miten muistaa näitä ikäviä asioita, mitä sille täällä matkan varrella on tehty.
sen muisti on semmoinen ok, mukava muisti, että ne ei hirveästi sitä häiritse, mutta kyllä se näkee, että vähän se muistaa, eli +1 hieman pehmeä, semmoinen helposti koulutettava siinä mielessä, että siihen pystyy vähän vaikuttamaan. Luokse päästävä aavistuksen pidättyväinen +2a, eli kun olet tarpeeksi ilkeä ollut, niin sitten ei enää olla kavereita. Se on naiset, on viisautta naisilta. Niin. Ja sitten nämä laukaukset, niin laukaus varma, siinä ei ollut mitään, kuulihan se joo näki, että koira kuulee, mutta niin se saa tehdäkin ja pitääkin tehdä, että se kuulee. 3 plussaa. Plus pisteitä 144 eikä me mitään pois vähennetty, eli se on 144 tämä teidän tulos. Ole hyvä.